Euroopan Herkules 1990 vahvimieskilpailu oli koonnut Ouluhalliin tietysti vahvat miehet ja liki 4000-päisen yleisön. Täällä on Helena Pietarilla myöskin yleisön joukossa. Mikä sinut sai tulemaan tälle? No kuule, ihan viime vuonna olin täällä ensimmäisen kerran ja innostuin todella koko lajista. Ensinnäkin tää fiilinki, yleisö on mukana ja komeita miehiä runsaasti. Tää on aika hurjia lajeja nämä. Kyllä. Aivan siis, että todella koko ajan on karvat pystyssä ja pelottaa ja elän myötä. Ja sitten mulla on oma suosikkini, jota mä olen tullut kanssa. Kuka hän on? Mitenkään mä? No, Lyytikäisen Arto. Mm. Ehdottomasti olen hänelle huutamassa ja hurraamassa ja tietenkin myös muille oululaisille. Kolmen vuoden takainen Suomen vahvin mies Arto Lyytikäinen olikin kova uros auton vedossa. 9 tonnin painoisen auton vetoon kului aikaa alle 22 sekuntia. Voimannoston maailmanmestari Viikkiönkari Pötrönen veti auton maaliin 21,5 sekunnissa. Voimannoston maailmanmestari Are Käpylä iski lautaan kovan ajan 21.09, mutta kuvassa vetävä Helsingin 125 kilonen voimanpesä Ilkka Kinnunen löi pohjan. Aika 21.00. Suomen vahvimiesmallia 86 ja vahvimieskilpailuissa tähän mennessä voittamaton Helsingin Riku Kiri iski voiton ajalla 19.5. Euroopan Herkules vahvimieskilvan odotetuin vieras oli taatusti yömusta jenkki Odie Wilson. Moni kotletti ja atletti katseli kaihoisesti Odin hauista, jonka ympärys on peräti 60 senttiä. Odille oli pitänytkin lentokoneessa varata 2 vierekkäistä paikkaa. Odi on nostanut maailmanennätys raudat eli 1100 kiloa ilmaan. Auton veto oli vähän vieras laji, mutta aikaa kului kuitenkin kohtuulliset 26,5 sekuntia. Tässähän ei oikeastaan ratkaise pelkkä raaka voima, vaan tarvitaan näköjään muitakin hyviä ominaisuuksia. Kyllä, kyllä. Kuten mainitsin, niin yleiskunto, lihaskestävyys, nopeus, notkeus ja taktikointikyky on erittäin tärkeitä tässä näin. Ja sellainen jonkunnäköinen hurmostila, mihin tuo yleisö paljon vaikuttaa, niin se on erittäin tärkeää. Eli olet huomannut varmasti, että monet kilpailijat eivät aloita suoritusta ennen kuin he saavat yleisön kannustamaan itseään. Täällä Ouluhallissa on todella paljon yleisöä. Mistä sä arvelet, mikä tässä lajissa viehättää? Onko se tämä raaka voima vai tuska vai mikä siinä viehättää? Mä en tiedä. Ihmiset haluaa nähdä isoja lihaksikkaita miehiä tällaisissa hieman erikoisissa suorituksissa. Jos sä menet katsoa esimerkiksi voimanosto- tai painonnostokilpailija, nykyään on raskaita levyjä. Ei sitä osaa sanoa, että paljonko siinä on rautaa ja niin poispäin. Mutta kun tuommoinen iso 150-kiloinen kaveri, kun se heittää henkilöauton nuriin, niin se tavallisella maalaisjärjellä tajuaa, että tuo ei minulta onnistu. Se on näyttävämpää. Tai vetää 9 tonnin, niin, 9 tonnin kuorma-autoa, joka ei tavallisella pulliaisella liikata mihinkään. Tai nostaa 100 kilon säkkiä niin tuohon olkapäin. Elikkä nämä on tavallaan maanläheisempiä, kansanomaisempia nämä lajit siinä mielessä. Euroopan Herkuleskilvan toinen laji oli raaka ja yleisöön menevä krusifiksi, missä kilpailijat pitivät sivuillaan suorilla käsillä olut tynnyreitä niin kauan kuin kantti kesti. Oulaisten maailmanmestari Are Käpylä oli kova luu, sijoitus 3. kuten autovedossakin, ja aika 1:20 sekuntia. Krusifiksi kilvan kakkonen oli painin olympiahopeamitalisti Haaparannan rasvaparatiisin ikioma poika Tuomas Johansson. Ja Tuomas Johansson piteli näitä olutsammioita ylhäällä 1,5 minuuttia. Tässä vaiheessa alkoi kivuta kohti kärkeä Oulun Ismo Ooman 125-kiloinen voimannoston Euroopan mestari. Ismo piti olutsammioita ylhäällä kauempaan kuin kukaan muu, aika 1:40 sekuntia.
spesifiksi kilvan komeimmat karjaisut kirjasi kuitenkin nimiinsä Oulun toinen suuri poika, Veli-Pekka Jakli. Kolmas laji oli todella kova. Kilpailijat kantoivat noin 100 kilon säkkejä, yhteensä 200 metriä. Lajin kovuutta osoittaa se, että esimerkiksi painin maailmanmestari Puolan Roman Rotlowski sai vain 2 säkkiä kannetuksi maaliin. Ari Käpylä kipusi 3 lajin jälkeen kärkeen. 4 säkkiä kulki 200 metriä ajassa, 35 sekuntia. Helsingin Riku Kiri keikkui 3 lajin jälkeen kakkosena, pisteen Käpylästä jäljessä, mutta säkit kulkivat nopeammin. Aika meni vain 33 sekuntia tältä voittamattomalta voimapesältä. Tuomas Johansson, sä olet tuolta Oulun naapurista Haaparannasta. Onko tämä semmoinen painin olympiamiehelle sopiva laji? No, minusta tämä on mukava väliaikaharrastus tämmöinen. Olen toisen kerran näissä matkassa. Mitäs puutteita sä olet huomannut itsessäsi? Puuttuuko nopeutta vai? Enempi kilpailuja pitäisi olla vaan tämmöisiä samanlaisia, että saisi kokea. Minusta nyt tuntui jo paremmalta mitä viime vuonna. Joo, tuo krusifiksi näytti kovin karmealta lajilta. Joo, se on aika tiukkaa pitää tuota kättä, että se on, maitohappo tulee. Niin alkaa minuutin päästä jo tulla äitiä ikävä. Joo. Säkit sulla nousivat komeasti. No siinä on vähän, että kiinni en saa kunnolla, mutta kyllä ne nousee hyvin, mutta vaikeuksia on ollut kiinni saamisessa. Joo. Kumpaako sä nyt alat harrastaa sitten lisää, painia vai tätä? No ainakin olympialaisin Barcelona nyt painia, mutta saa nähdä sen jälkeen, voi olla tämä mukava harrastus. Joo, voihan sä olla, että sä ottaa tuossa painissakin. Kyllä, kiinni. Ihan uutena lajina tässä Jorpan Herkules vahvimies kilvassa oli henkilöauton kanto. Voimanosto maailmanmestari Piikkiön Kari Pötrönen kanneksi henkilöautoa 4 metriä 23 senttimetriä. Kari Pötrönen, teit kovan tuloksen tuossa, mahtavan tuloksen. 4 metriä 23 senttimetriä. Mitenkäs auto kulki noin pitkään kantamalla? No, sanotaan nyt, että se olisi mennyt vielä, että se vaan rupesi heilumaan tuossa, ne otti pyörät maahan kiinni, että en tiedä kuinka kova tulos se nyt sitten oli ollenkaan. Että. Montako vuotta sinä olet harrastanut tätä? 10 vuotta, että se harjoittelu tekee semmoisen, niin kuin, ei voi sanoa, että harjoittelu tekee mestarin, kun en ole mestari, mutta kuitenkin, että työtä se vaatii. Että. Tässä on monen lajin miehiä, tässä on painijoita, voimannostajia ja painonnostajia. Mikä laji on kaikkein sopivin tätä lajia ajatellen? No, sanotaan nyt, että ei se ole lajista kiinni, vaan tyypistä, että ketä on kestävä ja vahva ja kenellä on koordinaatiokykyä ja silmä, että osaa katsoa. Tässä on koko ajan uusi laje, osaa katsoa, että mikä tekniikka mihinkin sopii ja että osaa käyttää eri lihaksi perän jälkeen. Ja mullakin ainakin se nyt on, että nyt ei ole voimaa tarpeeksi, että mä tässä niin kuin sanotaan, että tämä on vahvin mieskisa ja täällä pärjää, että tämä on niin kuin riskein ja nyt tuntuu, että ei ole oikein vaan paras terä. Joo, mutta olet kolmas kuitenkin kolmannen jälkeen. Mikä sinun vahvin puolesi? Kyllä minulla toi säkin kanto vähän niin kuin mä odotin, että se olisi ollut vähän parempi. Että mä keväällä loukkasin käden, mä tein Suomen ennätyksen pölkynnosto 150 kiloa ja sen jälkeen korotin heti 160. Oltiin tässä John Paul Sigmarssonin kanssa samassa kisassa. Joo. Ja olisin voittanut sen siinä lajissa sitten siirtynyt siinä vaiheessa 3 lajin jälkeen sitten johtonkin. Että se vaan revähti käsi itse 160 ja sitten on ollut vähän tämmöistä puolinaista treeniä. Tännekin lähdin ihan viime tingassa, ajattelin, että pysyy tuntumassa mukana. Voimaan Arto Savonen kantoi autoa yli 5 metriä, mutta Oulun Ismo Ooman pisti paljon paremmaksi. Tulos 11,5 metriä. Yksi kaveri sanoi, että se on riskimies, joka kantaa 10 metriä tuota autoa. Ismo Ooman, sä todistit sen, että olet riskimies. 11,5 metriä. Millä eväillä? Ei ihan äiti kaurapuurolla. No kyllä, ja kovalla reenauksella. Mitä sä treenaat? Mä oon juossut ja
aika monipuolisesti reenannut. Ja mulla on erittäin hyvä valmentaja ollut. Tässä on monen lajin urheilijoita, on painijoita, voimannostajia, painonnostajia. Mikä laji on paras tähän? Sanotaan, että voimannosto. Hmm. Että iso mies, se on paljon nopeuslaji, että vaikka voimaa paljon, mutta että iso mies ei pysty juokseen niin nopeasti. Niin, tässä vaaditaan muutakin kuin raakaa voimaa. Niin, kyllä. Joo, nopeutta kyllä. Ja ketteryyttä. Joo. Mitenkä arvelet Karjaväsi tänään? No kyllä mä oon aika kärkeä. Täällä on kovia miehiä. Kyllä. Mukava kilpailla, kun on paljon kovia miehiä tasasta. Mikä sinun vahvin lajisi on? No ehkä rusiiviksi, koska mä voitin sen. Se on raaka laji. Kyllä. Ja entäs heikoin laji? No ehkä tuo säkin kanto, että sinä joutuu juoksemaan, että mä en ole mikään juokse. No niin, autokaato on tsemppiä sitten. No niin, kiitos. Voimannoston maailmanmestari Arri Käpylä ei kuitenkaan tyytynyt skootterikostajan lukemiin. Henkilöauton kannossa mitattiinkin uusiksi maailmanennätysnumeroiksi 18 metriä 37 senttimetriä. Skootterikostaja pisti 11 metriä, sä panit heti paremmaksi. Arri Käpylä, mikä sinun salaisuutesi on? Jaa, tuohon vaikea, sun sattu kulkee tänä päivänä ja... Eihän se raaka voima pelkästään riitä tässä lajissa. No pitäisi olla kuntoa hiukka ja urheilullinen. Nopeutta ja... Kaikki mitä urheilussa tarvitaan, niin. Siinä tarvitaan voimaa, nopeutta ja... Sä olet ykkösen kolmen lajin jälkeen, olet voimanoston maailman mestari. Mikä sinun vahvin lajisi on? Maasta nosto luulta, toivottavasti. Niin, mutta entäs tässä lajissa? Jaa... En osaa sanoa, että mikä paras laji on, mutta niin... Mikä on kurjin laji? Säkin kanto. Jaa. Se on ehdottomasti vaikein laji. Mikä siinä niin vaikeeta? Sullahan nousi säkin hyvin kevyesti. Mutta siinä maitohapot tulee jalkoihin ja... Alkaa, mulla tuntuu, että mä kävin jo varmasti muutaman sekunnin Tuonelan puolella. Onko se niin raju? Kyllä se on. Tuo krusifiksi näyttää myöskin melko rajulta. No se kyllä... Muuten on raskas, mutta se ei sillä lailla ole raskas, että se... No säkin kanto ottaa joka paikkaa aivan älyttömästi. No auto kaatoo vielä jäljellä, ei muuta kuin tsemppiä siihen. Joo, kiitos, kiitos. Riku Kirin, sinä teit juuri tuossa maailmanennätyksen tuossa auton kannossa 28 metriä. Nyt kun maailman vahvimmaksi mieheksi, no Todd Wilson valmistautuu, niin paljonko arvelet jenkin tänään kantavan? 27,5. Sä olet Arri Käpylän kanssa tasoissa nyt neljällä jälkeen. Teillä on tuolla auton kaato. Minkälaisia taktisia kikkoja siihen voidaan keksiä? Ei tässä ei ole paljon taktikoinnille varaa, että se kumpi onnistuu, niin sen vie potin. Sä olet periaatteessa voittamaton. Mikä sinun menestymisessä salaisuus? Sanotaan vaikka tuollainen suht kohtaansainen. Tänään nyt meni rusifiksi vähän huono minun. Sulla petti vasen käsi. Kuitenkin kaikki lajit täytyy mennä suhtkoot hyvin, että menestyy. Joo. Tuossa todettiin juuri, että tämä säkin kanto on kaikkein hankalin laji. No se ei tänään tuntunut kovin. Se meni yllättävän hyvin. Tää oli mun mielestä kovempi tää auton kanto vielä. Joo. Tää oli ihan uusi laji. Joo, tää on tosi hyvä laji. Ainakin toistaiseksi, jos ei Wilsonin mene ohi. Montako kertaa viikossa harjoittelet? 6 kertaa, se on ennen 3 tuntia päivässä. Joo. Todd Wilson näytti, että kun on nostanut rautaa yli 1100 kiloa ilmaan, ei 450 kiloinen henkilöauto paljoa paina. Niinpä mittamiehet eivät tahtoneetkaan pysyä perässä, kun Todd kantoi autoa yli 28 metriä. Ja olisi kantanut pitempäänkin, mutta kun yleisö tuli vastaan. Uudet henkilöautokannan maailmanennätyslukemat ovat 28 metriä 82 senttiä. Ja tekijänä Todd Wilson USA. Te olette maailman vahvin voimamies. Mitenkä tämä laji sopii teille? You're the strongest powerlifter in the world. How do you find this specific sport suit for you? Oh, one thing I like about it is when you powerlift and you limit yourself to 3 muscle groups, but when you're doing this here, you're using the whole body. So I think this is a lot better. Although I like powerlifting more, but this is a lot better for overall strength. So I'm learning. I like this. I think I'm continuing to do it. Joo, Mr. Wilson sanoi, että voimanostossa tarvitset pääasiassa vain 3 lihasryhmää, koska siinä on 3 nostoa.
Ja hänen mielestä tämä on siinä mielessä parempi, että tässä tarvitset joka ainoata liasta, mikä sulla on kehossasi. Hän kyllä pitää enemmän voimannostossa, mutta jos haluat olla todella kunnossa ja huippuatleetti, niin tämä laji on kaikista paras. Mikä näistä viidestä lajista oli kaikkein hankalin? What was the toughest event on these five events? I don't have a very good grip, so I found pulling the truck was pretty difficult, but everything else was okay. But pulling the truck is difficult because of my grip. I don't have a very good grip, so it was probably the difficult. Wilson sanoi, että hänen sorminsa pyrustisvoima ei ole kovinkaan suuri, joten tuo kuorma-auton veto oli hänelle raskaan laji ja muut lajit olivat aivan okei, mutta kuorma-auton veto tuotti vaikeuksia sen takia, että hänen otteensa menisi livetä köydestä koko ajan. Euroopan Herkules vahvimies titteli ratkesi vasta viimeisessä lajissa. Ari Käpylä ja Riku Kiri olivat tasapisteissä, mutta Riku Kiri päihitti Käpylän tämän leipälajissa ja vei kokonaisvoiton. Ari Käpylä loukkaantui toisen auton nostossa ja putosi kokonaiskilvassa kolmanneksi. Toisen todellisen taistelijaparin muodostivat Ismo Skootterikosta ja Ooman ja Kari Pötrönen. Ooman päihitti Pötrösen selvästi ja nousi saman tien kokonaiskilvassa hopealle. Euroopan Herkules 1990 vahvimieskilpailun lopputulokset. Ensimmäinen Riku Kiri Helsinki, toinen Ismo Ooman Oulu, kolmas Aare Käpylä Oulainen, neljäs Tomas Juhansson Haaparanta ja samalla sijalla Arto Lyytikäinen Oulu. Näin Riku Kiri pysyi edelleenkin voittamatta. You have to look like you're relaxed when you're not really relaxed. You stand there all stiff.